Nyt ollaan rakennusreissussa hyvin valoisissa tunnelmissa. Sähköasioista kirposi ajatus siitä, että pitikö tehdä joku valaistussuunnitelma. Ja olin sitten yhteydessä Nettivalo-nimiseen yritykseen ja sieltä annettiin heti hyvin positiivista valoa siltä osin, että olipa hyvä, että olit tässä vaiheessa yhteydessä, että yleensä valaistussuunnitelmaa ruvetaan miettimään vasta ihan liian myöhään. Valaistussuunnitelmakulma kannattaisi tehdä ennen sähkösuunnitelmaa. Et sitten jos siinä mennään liian myöhään, tartutaan vasta kiinni, niin on ehkä tehty jo semmoisia rakenteellisia ratkaisuja, että esimerkiksi asennussyvyyksiä tai muita, niin niitä ei ole enää mahdollisuus kauheasti muutella. Ja sen takia sitten heti sitten käytettävä repertuaari valojen osalta kaventuu. Ja sitten tietysti kun siihen tartutaan jo siinä vaiheessa, hyvinkin varhaisessa vaiheessa, niin silloin sitä valaistuksesta saadaan selkeästi vielä laajemmin osa sitä kokonaisuutta ja sisustusta. Nettivalon Mika Niemelä teki mulle kuvien perusteella jo ensimmäiset suunnitelmat ja sitten me istuttiin alas ja muutaman tunnin ajan käytiin aika tarkastikin sitä suunnitelmaa läpi, että mitä hän oli ajatellut ja mitkä on ne mun omat ajatukset. Ja sillä kerta istumalla päästiin Mikan kanssa jo aika pitkälle ja nyt Mika työstää sitten sitä lopullista suunnitelmaa. Verran haastattelin tietysti sitten Mikaa siinä tapaamisen aikana ja paljon on siirretty jo uudiskohteissa LED-valaistukseen ja se on kuulemma joka lailla järkevää. Ja myöskin mä itse tässä kohtaa olen siirtymässä kyllä aika lailla LED-aikaan. Valaisimia löytyy tietysti hyvin erilaisia ja hyvin eri tarkoituksiin ja LED-valon sävyjä löytyy hyvin erilaisia. Sieltä kyllä löytyy varmasti jokaiselle se oman mieltymyksen mukainen valon värisävy. Mietittiin tietysti paljon myöskin sitä, että missä tarvitaan himmentimiä, missä ei ja missä huoneessa sitten mennään tämmöisillä kiinteällä valaistuksella ja missä huoneessa sitten esimerkiksi niin mennään sitten aika näillä tämmöisillä hankittavilla kattovalaisimilla. Mua tietysti kiinnosti näiden valaisimien hinta ja esimerkiksi LED-paneelialasvalot ja suunnattavat LED-alasvalot olivat hyvin saman hintaisia eli noin 30 euroa kappale. Tämän hetken must-have-tuote on kuulemma LED-nauha. Se on hyvinkin pitkäikäinen. Olikohan se niin, että sen käyttöikä on noin 100 000 tuntia. Ja jos siinä joku ensin menee rikki, niin se on muuntaja ja sekin on vaihdettavissa. Ja se ei myöskään tämä LED-nauha metrihinnaltaan ole mitään ihan mahdotonta. Pääsee alkuun jo semmoisella 6-10 euroa per metri. Kustannuksella. Kun sitten kysyin myöskin Mikalta tietysti budjetoinnista, että paljonko omakotitalon rakentajan pitäisi varata rahaa valaisimiin, kiinteisiin valaisimiin, niin pääsääntöisesti semmoinen 1500-2000 euroa, mutta valaistuksia on kuulemma tehty ihan alle 1000 eurollakin. Me suomalaiset kuulemma osataan kyllä jo jonkun verran käyttää sisustuksessa valaistussuunnittelua, mutta ehkä vielä ulkovalaistuksen osalta niin meillä on tekemisen varaa. Eli se on ehkä semmoinen kohta, mihin meillä ei vielä niin hirveästi panosteta. Itse jäin vähän haaveilemaan siitä, että josko sitä LED-nauhaa voisi käyttää ulkovalaistuksessa. Saa nähdä, meneekö meidän Supermanilta läpi. Itse koin, että tämä valaistussuunnittelu oli hyvä juttu ja varsin kohtuuhintainen. Koin, että sain kyllä rahoille vastinetta. Nyt mä jään odottelemaan niitä Mikan lopullisia suunnitelmia ja kävelen sitten niiden kanssa sähkösuunnittelijan pakeille.